Hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla Leaddeskistä analyytikko Antti Luiron kanssa. Meillä tuli tänään Leaddeskistä uusi yhtiöraportti ja sen pääsee lukemaan Inderes.fi:stä. Antti, toukokuussa Leaddeskillä oli CMD eli pääomamarkkinapäivä. Mitä yhtiölle kuuluu tällä hetkellä? Joo, niin kuin sanoit, niin CMD oli tuossa toukokuussa ja edellinen yhtiön raportti tuli tuosta alkuvuodesta. Et sinänsä niin kuin lukuja ei ole nähty yhtiöltä vähän aikaa, mutta CMD:stä saatiin sellainen pieni ikkuna siihen taas, että miten tuo alkuvuosi oli mennyt. Ei oikeastaan mitään muutoksia tullut CMD:stä. Kaikki on mennyt niin kuin me oltiin aiemmin odotettu. Eli markkina vetää edelleen hyvin. Siellä on tämä niin kuin pilvimurros on käynnissä ja nyt niin kuin koronapandemian aikaan tämä etätyötilanne on myös hyödyttänyt Leaddeskin, kun heidän ohjelmisto soveltuu siihen hyvin. Markkinoilla on konsolidaatio, eli yrityskauppoja tapahtuu ja muodostuu isompia toimijoita. Leaddeskillä on siinä hyvät edellytykset. Edellytykset toimii yhtenä toimijana. Nythän ne teki paljon yrityskauppien integraatiota. Sellainen keskeinen kysymys on ollut, että miten nämä etenee. Niin se, mitä niistä kuultiin, niin on edennyt keskimäärin hyvin, eikä niistäkään noussut oikeastaan huolenaiheita. Ja nyt yhtiö myös sitten alkaa pikkuhiljaa katsoa niitä seuraavia yrityskauppakohteita. Ja organisaation kasvun puolella heillä on ollut tämä niin kuin suurempiin asiakkaisiin siirtymä käynnissä. Se on myös yhtiön mukaan edennyt hyvin ja myös tuossa niin kuin vuodenvaihteessa, kun julkaisevat tuon tilinpäätöksen, niin kommentoivat sitä, että katselevat jo uusia markkinoita, mihin mennään. Kokonaisuuteen yhtiöllä vaikuttaa rullaan hyvin, että vaikka meillä on lukuja nähty, niin ei ole mitään sellaista huolta oikeastaan noussut esiin. Mitä sitten tässä meidän raportissa, sä laskit ennusteita hieman, mikä tässä on taustalla? Joo, kyllä tämä liittyy tuohon yrityskauppaan erityisesti ja Leaddeskihän on kommentoinut sitä, että he menevät noin 6 kuukautta, kun he sen yrityskaupan integraation saa tehtyä. Eli ensin vähän suojelee liikevaihtoa, että pysyy ne asiakkaat ja sitten katsotaan ihmisillä oikeat roolit, katsotaan vähän niin kuin synergioita sieltä ja sitten käännetään siihen kasvuun. Tässä katsottiin ennusteet vielä uudestaan, että otetaan pikkasen turvamarginaalia vielä siihen, että tässä on kuitenkin se mahdollisuus lyhyellä tähtäimellä se organinen kasvu. Ja ennusteissakin meillä se on lyhyellä tähtäimellä hitaampaa, niin se voi olla myös pikkasen meidän niin kuin aiempia ennusteita hitaampaa. Todettiin, että otetaan pikkasen turvamarginaalia tähän vielä. Ja muutoksista oli tosi pieniä, puhuttiin niin kuin 1-2% nyt niin kuin lähivuosina. Totta kai tämmöisessä skaalautuvan kasvuyhtiössä, niin sitten tuolla niinku tulosrivillä näkyy isompi muutos. Mutta pieni turvamarginaali otettiin lisää lähinnä tämän yrityskauppojen takia. Puhutaan sitten vielä viimeiseksi osakkeen arvostuksesta ja miltä tulevaisuus näyttää. Sä tässä raportissa siirryit ostapuolelle. Jos tiivistää tuon suositusmuutoksen, että niin kun yhtiö etenee hyvään suuntaan ja kurssi toiseen, niin tässä se tavallaan kääntyy, et ehkä tässä on ollut taustaa se, että Teollisuussijoitus myi heidän noin 10% omistuksen tuossa noin kuukausi takaperin. Siinä oli pieni alennus markkinahintaan nähden. Tämmöisessä tilanteessa usein markkina reagoi kurssi myös tulee jonkin verran alaspäin. Jos me katsotaan ihan sitä arvostusta muuten, niin 4,4 kertaa liikevaihto on se arvostuskerroin. Niin Leaddeskillä heillä on hyvät kasvunäytöt, heillä on hyvä asema markkinoilla. Kokonaisuuteen he pystyvät myös yrityskaupoille vielä luomaan arvoa. Ainakin nyt näyttäisi siis siltä, että pystyttäisiin luomaan arvoa yrityskaupoille. Niin kyllä tässä on aika houkutteleva paketti sieltä tällä nykyarvostustasolla. Ja mun mielestä tässä on vielä hyvä turvamarginaali sille, että se organinen kasvu voi pikkasen hidastua näiden yrityskauppojen takia. Nythän me nimenomaan otettiin vielä pikkasen ennusteita varovaisemmiksi tuon osalta. Ja edelleen se arvostus näyttää houkuttelevalta. Niin kyllä tämä mun mielestä on tämä hetkellä houkutteleva sijoittaja. Kiitos Antti kommenteista. Leaddeskin raporttia pääsee seuraamaan Inderes.fi:stä, joten lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.